Istu mukavaan asentoon, joko lattialle tai tuolille. Pyöräytä hartioita muutaman kerran ympäri. Anna silmien vielä olla auki ja katso vähän ympärille ja anna itsellesi lupa hetkeksi tulla tietoiseksi sun kehosta. Sulje sit silmät ja hengitä muutama syvä hengityksen kierros nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Uskalla ihan huokasta ääneen se uloshengitys. Vielä pari kertaa. Anna itsellesi lupa olla tässä hetkessä välittämättä siitä, mitä äsken tapahtui ja mitä tämän jälkeen tapahtuu. Ja kun tuntuu sopivalle, anna hengityksen lähteä kulkemaan nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Kuule nyt äänet, mitkä kantautuu mun äänen takaa sinne sun korviin. Voit visualisoida itsesi juuri sellaiseen paikkaan, mihin nämä kaikki äänet sopii. Huomaa, miltä tuntuu sun hengitys. Voitko vaan huomata ilman, että tuomitset tai arvostelet sun hengitystä. Anna keholle lupa laajentua sisään hengityksellä ja palautua ulos hengityksen aikana. Tuo nyt huomio sun kehoon ja piirrä vaikka mielessäsi sun kehon ääriviivat ja hyppää ikään kuin ääriviivojen sisään. Tutki vähän erilaisia kohtia siellä sun kehossa. Sun keskivartaloa ja kehoa etupuolelta, takapuolelta, sivuilta, raajoista. Minkälaisia tuntemuksia voit huomata? Ja voitko sallia vaan kaiken? Mitä tahansa huomaatkin. Anna hetken aikaa huomio sun keholle. Jos joku kohta kehossa tuntuu aralle tai jopa vähän etäiselle, voitko ajatella, että sun hengityksen avulla voit viedä siihen kohtaan kehoa tilaa. Tai rauhaa tai turvan tunnetta. Kiitä kehoa myös kaikista sen viesteistä, mitä se haluaa sulle antaa. Pienikin hetki päivässä riittää siihen, että sun kehotietoisuus pysyy yllä ja saat laskettua kierroksia. Tuo vielä kämmenet päällekkäin siihen sun rintakehän päälle ja anna leuan tippua kohti rintaa ja omassa mielessäsi kiitä sinua, sinusta. Kiitä sun viisasta kehoa. Kiitä sun upeaa toimivaa hengitystä. Kiitä tätä hetkeä, jonka vietit itsesi kanssa. Kiitos ja voit jatkaa sun päivää.